Nyt ollaan Iskelmän tekijöiden kanssa Musakat-studiolla ja täällä on Katja Karisukki. Moikka Katja. Moikka, moikka. Hei, mikä nainen on Katja ja mitä sä täällä duunailet? No, tämä mun laulustudio sijaitsee täällä Ypäjällä, Suomen hevospitäjässä ja mä olen periaatteessa ypäjäläinen. Mä oon tuosta Jokioiselta kotoisin, mutta sitten täällä Ypäjällä asustelen nykyisin ja täältä käsin nyt sitten valmennan esiintyjä, laulajia. Mulla käy täällä oppilaita ja sitten myöskin mä annan etävalmennusta artisteille. Ja sitten mä käsikirjoitan musiikkinäytelmiä ja teen omia kappaleita ja tilauksesta myös. Ja sitten juonnan ja näyttelen ja vaikka mitä. Ihan mahtavalta kuulostaa. Siis wow, oikein niinku monipuolisen naisen tämmöinen esikuva, mitä kaikkea voi tehdä. Ja nimenomaan musiikin ja teatterin parissa sitten. Joo, kyllä. Se on ehkä nyt semmoinen, mikä on ottanut enemmän niin kuin sijaa se musiikkiteatteri, mutta sitten mulla on lasten musiikkijuttuja ja sitten mä koulutan myöskin, käyn teattereissa ja esimerkiksi vaikka sairaanhoitajille puhekoulutusta tai tämmöistä äänenkäyttökoulutusta tai opettajille tai tämmöisiä kaikenlaisia uusia kohderyhmiä on myöskin tähän tullut sivuun. Okei. Kuinka kauan sä oot tehnyt tuommoista valmennusta? No sanotaan, että semmoinen 5 vuotta. Miten muuten tässä nyt tämä korona-aika vaikutti? Onko silloin tullut nämä, kun sä puhuit niin onko ne tullut niin kuin siinä kohtaa vai onko sä tehnyt jo ennen? No on ne tullut siinä kohtaa, mutta sitten niin kuin mä mainitsin nämä sairaanhoitajatkin, niin ehkä tämä maskin käyttö tuli niin kuin siinä korona-aikana ja sitä kautta se, että miten sitä ääntä täytyy käyttää niin kuin eri lailla ja sitten kun sulla on se maski ja muuta. Mutta se on semmoinen sivujuonne tässä tavallaan tullut siihen, että mä olen kouluttanut teatterin tekijöitä ja laulajia aikaisemminkin, mutta sillä satunnaisesti. Mutta nyt kun mulla on tämä oma yritys, niin täällä nyt sitten enenemässä määrin. Loistavaa. Ja hei, sit sä teet omaa musiikkia tosiaan. Joo. Ja nyt on uusin Love You ihan tässä muutama viikko aikaa julkaistu. Joo. Love You on semmoinen kappale, se on kiva kesäbiisi ja se syntyi aikoja sitten eräissä häissä, kun mä olin vieraana. Oli tosi pitkä morsian ja hän oli löytänyt itselleen juuri sopivan kokoisen saman pituisen miehen. Ja sitten mä ajattelin siinä kirkon penkissä, että noilla ei ainakaan tule niskat kipeäksi, kun ne suutelee. Että ne ei tarvitse kiropraktikon eikä hierojan apuja. Niin siitä lähti tämä Love You niin kuin ajatus siihen kappaleeseen. Suomenkielistä musiikkia, vaikka Love You onkin otsikkona. Ja niin kannattaa käydä kuuntelemassa. Ootko käynyt jo? Olen. Ja se oli hyvä ja siitä tuli semmoinen olo, että pitäisi päästä myös sen tanssilattialle. Joo, hyvä. Joo. Ja sen sä oot muuten tehnyt itse, mutta sitten sulla on ollut Pasi Ketola siinä tuottamassa. Mutta sanat ja sävellys on sun omaa sitten tosiaan. Joo. Pasi on nyt ekaa kertaa mun kanssa tekemässä musiikkia yhdessä ja lisää on myös tulossa, että meillä on siellä jo tehdään uutta musiikkia myöskin, mutta siitä sitten myöhemmin kuullaan. Okei, niin että näin pidetään hullu jännityksessä. Et kerrotaan myöhemmin. Joo. Eikä ihanaa. Joo, mutta hei sitten teatteria. Sekin vähän kiinnostaa. Eli millaista teatteria, tai siis musiikki varmasti, mutta myös muutakin. Eli onko teatteri ollut kauan sun elämässä? No teatteri on ollut mun elämässä yli 20 vuotta. Mä olen alun perin harrastanut teatteria, sitten mä olen opiskellut sitä. Ja nyt sitten semmoinen tavallaan, ei se enää ole niin uusi aluevaltaus, mutta mikä yllätti mut, niin mä rupesin kirjoittamaan niitä käsikirjoituksia. Ja sitten mä huomasin sen tekijässä, että sitä niin kuin syntyy ja mulla niin kuin ideoita tulee. Ja nyt mä olen kirjoittanut muutaman tosi ison käsikirjoituksen, ihan täysmittaisen, niin kuin sanotaan, että semmoisen väliajallisen 2-tuntisen. Ja viimeisin niistä on sitten vähän erilainen, koska se on revy, Ikkunaprinsessat revy, ja se saa nyt ensi-iltansa tänä vuonna toukokuussa tuossa Baltic Princessillä. Okei, no mistä Ikkunaprinsessat kertoo? Ikkunaprinsessat kertoo muotinukeista, jotka on vuosikymmenet olleet muotiputiikin ikkunassa ja sieltä tarkkailleet elämänmenoa ja maailmaa ja maailman muutosta ja miehiä ja niin kaikkia tämmöisiä naiseuteen liittyviä asioita vähän pohtii siinä ja ystävyyttä ja rakkautta ja miehiä ja kaikenlaista. Ja muoti tietysti on hirveän tärkeä, että meillä on sponsorina muotiputiikki Helmi ja hän on sponsoroinut tai
Helmi on sponsoroinut kaikki mekot tähän näytökseen, mitkä sitten vaihtuu aina välillä, niin ne on tosi upeita. No sitä mä ajattelin, että jos se on niinku tämmöinen nimi, niin sehän jo vaatii sen, että siellä on kauniit mekot. Kuulostaa siis oikeasti tosi mielenkiintoiselta. Onko se sitten ympäri Suomen vai missä sitä voi muualla nähdä, jos ei silloin pääse sit laivalle? Joo, ympäri Suomen kierretään ja ikkunaprinsessat kautta gramofoni.fi löytyy tämä meidän kiertuekalenteri, niin sieltä voi seurailla, että tuleeko tämä kiertue lähelle omaa paikkakuntaa. Toivottavasti. Mun on ainakin pakko nähdä toi. Joo, no niin, hyvä. Hei, ketä muita siinä on? Sä oot siinä itse näyttelemässä myöskin. Joo, olen itse siinä näyttelemässä ja sitten siinä on 10-vuotis juhlavuottaan juhliva tangokuningatar Heidi Pakarinen ja sitten laulajamuusikko Kati Narvanmaa ja kuiskausorkesteri. Okei, niin totta kai orkesterikin mukana. Kyllä. Ja paljon musiikkia varmasti. Paljon musiikkia menneiltä vuosilta. Pirkko Mannola, Brita Koivunen, Harmony Sisters, Laila Kinnunen, niin kaikkia tämmöisiä 50-60-luvun ihania helmiä kuullaan. Vaude, joo. No hei, se on kuitenkin yksi osa sun työtä. Sä käyt myös keikoilla. Joo, mä käyn tanssikeikoilla, pääosin tanssikeikoilla tanssiorkesteri Fernandan kanssa. Ja sitten mulla on kaikenlaisia muunlaisia keikkoja, on trubaduurikeikkoja pianon kanssa, kitaran kanssa. Ja sitten teen lasten musiikkia myöskin. Sitten kun ehdin vaan kaikelta muulta, niin mulla on semmoinen heppahahmo Kuutoskoni ja Kaviot kattoon show. Oi, vaude! Toi kuulostaa kans hauskalta. Joo, ja se on tavallaan aika ihanaa, että se on semmoinen pysyvä juttu se lastenmusiikki. Kuitenkin sitä voi tehdä niin kuin, mä oon ajatellut, että mä teen vielä vanhana mammanakin sitä lastenmusiikkia ja menen heppahahmona. Konille tulee vaan ikää vähän lisää. Et kun tavallaan sitä yleisöä tulee koko ajan, sitä syntyy niin kuin lisää niin siellä on ihana yleisö aina odottamassa. Varmasti, ja he on varmaan ainakin mukana koko ajan. He on mukana, mutta he on myös tosi vaativia. Että jos pikkasenkin tulee joku notkokohta, että kyllästyttää, niin sitten se yleisö äänestää jaloillaan äänekkäästi. Ja joku, ketä tykkäisikin, niin varmasti sit jää sen jaloilla äänestämisen jalkoihin. Kyllä, mutta se tekee niinku ehkä esiintyjälle niinku muutenkin sillä, että joutuu niinku miettimään, että kuinka mä pidän tämän shown yllä. Mutta sama se on tuolla ihan joka puolella muuallakin totta kai, että täytyy tehdä se parhaansa ja miettiä, niin kuin, että ei vaan ajattele, että mä nyt vaan otan lauluja ja menen laulaa, vaan että siinä on se tarinankaari ja se mielenkiinto ja just ne kappaleet, mitkä on just sille kohdeyleisölle sopivia. Totta kai, joo. Aivan ihana. Voi että. Koska tämä konihahmo ja mistä se on syntynyt? Konihahmo syntyi aikoja sitten. Mä piirtelin tylsyyttäni heppahahmoja. Mä oon siis heppatyttö nuoresta. Ja sitten mä muistan, kun mä joskus, kun oli joku tylsä hetki, piirtelin. Ja jotenkin, mä en tiedä mistä tämmönenkin tuli, mutta siis numeroilla 6. Niin käytin pelkkiä kutosnumeroita, piirsin heppahahmoja ja kaikkea oheishahmoja ja kaikkea, mitä siinä niin kuin tavallaan mun päästä niin kuin tuli niitä ajatuksia. Sitten mä ajattelin, että tämä onkin hauska. Tämä on tämmöinen koni, mä ajattelin ensin, että mä teen sarjakuvaa siitä. Tämmöinen koni, mikä on tämmöinen keskiverto, että se ei koskaan ole ykkönen, mutta ei se ole myöskään viimeinen. Että se on aina joku 6 tai 7 kisoissa ja sitten se on vähän sellainen tavallisen hassu ja pohtii niin kuin elämää sieltä taas sit hevosen näkökulmasta. Ja sitten tavallaan siitä lähti se ajatus, että voisi olla tämmöinen ihan oikea hahmo. Ja sitten siitä se ajatus kuule lähti ja sitten tehtiin puvut ja sitten tuli show ja sitten on tehty levyä ja kierrelty ja kaarreltu. Sitten on sellainen heinähattuorkesteri kiertää Kuutoskonin kanssa aina kun tilataan. Niin. Oi. Joo, mutta se lähti niin kuin tämmöisestä. Mulla on jotenkin semmoinen olo, että sä oot niin kuin semmoinen ihminen, jolta pursuu niitä ideoita ja niitä tulee missä vaan, tulee ne sitten häissä tai piirrellessä kutosia. Joo, mä jotenkin, mä ajattelen, että voi että kun olisi vuorokaudessa tunteja lisää, kun on niin paljon kaikkia ihania ajatuksia, ja niin kuin ideoita, mitä voisi niin kuin toteuttaa, niin sitten ne, niin kuin, mä pidän niitä ideoita tuolla ja sitten ne siirtyy tai saattaa olla, että ne jää toteuttamatta tai sitten ne jalostuu joksikin muuksi, mutta niin liian paljon ideoita ja liian vähän aikaa.
Mä just ajattelin, että mä kysyn sulta, että mikä konsti sulla on, että miten sä oot saanut vuorokauteen enemmän tunteja, koska sulla selkeästi on niitä enemmän kuin muilla, kun sä teet niin paljon. No, mun täytyy sanoa, että mähän on taiteilija ja haahuilija. Mä haluaisin, että mun aamut on semmoiset, että mä nukun pitkään ja sitten mä keitän kahvit, kun mä herään. Ja sitten mä vaan istuskelen tuossa kuistilla ja katselen lintuja ja luontoa ja perhosia ja juon sitä kahvia ja annan niin kuin ajatuksen virrata, mutta sillä se niin kuin asiat ei vaan niin kuin tapahdu. Tämä oli vaan se haavekuva. Joo, niin totuus on se, että 5:30 soi kello. Sitten kun mulla on niin kuin joku deadline, niin mun täytyy kirjoittaa. Vaikka niin kuin viime syksynä mä kirjoitin 3 eri juttua yhtä aikaa, niin 5:30 kello otan sen Nescafé, kato nopeasti tuosta noin vaan mukaan ja työhuoneeseen tänne ja sitten kirjoittamaan. Istun koneelle ja raakasti, niin rupean vaan kirjoittamaan. Ja se on niin kuin mielenkiintoista, että yleensä taiteilijat, me kaikki odotetaan niin kuin inspiraatio, puhutaan inspiraatiosta, niin sitten se vaan niin kuin on raakaa työtä ja siinä on deadline ja sitten työtä, että mun pitää saada valmista ja sitten se vaan niin kuin tapahtuu. Et mä en välttämättä tiedä siinä hetkenä, kun mä istun tuohon koneelle, että mitä 3 tunnin päästä siinä kohtauksessa on. Niin kuin, mulla on ehkä semmoinen visio, mutta sitten kaikki dialogi ja kaikki, niin sitten koska mä olen kokenut hyväksi, että näin kannattaa toimia, puhelimet ei soi, lapset ei ole vielä herännyt, koira vielä nukkuu, ei tarvitse lenkittää. Ja siis kaikki on niin kuin tässä semmoista, niin kuin, että mä saan ihan rauhassa tehdä, niin se on niin kuin tosi tärkeä. Ja sitten kyllä mun täytyy Anna Perholle sanoa kiitokset, koska mä olin semmoisessa yrittäjän järjestämässä ajankäyttökoulutuksessa, jossa Anna Perho puhuu ajankäytön, niin kuin, että miten ajan voi käyttää niin kuin hyvin. Et meillähän on se tietty määrä niin kuin tunteja, täytyy sitten nukkuakin. Niin kyllä niin kuin, ja puhuttiin somen käytöstä ja sitten, että mihin aikaan kannattaa, niin kuin, että kannattaa rajata se, että koska vastaat sähköposteihin. Et ei koko aika niin kuin, kato jatkuvasti. Et aina se, kun se keskeytyy se sun tekeminen, niin siinä menee taas sellainen 10-15 minuuttia ennen kuin sä pääset palautumaan sen jälkeen siihen työhön. Ja sitten se, että aamulla oli joku tutkimus, että ihminen on niin kuin parhaimmillaan joku aamu, oliko 6:30 vai 7 ja sitten se jonkun 10-11 välillä, että se on kaikkein tehokkainta aikaa. Ja sitten mä mietin siellä kurssilla, että voi ei, että ei tästä ei tule mitään, että mä just silloin juon kahvia ja selaan somea. Mä niin kuin valjastin sen ajan, mutta toki mä teen sitä vieläkin, mutta sitten kun mulla on deadline paukkuu, niin sitten vaan niskasta kiinni ja niin kuin herätyskello aamulla soimaan ja sitten tekemään töitä. Loistava. Toi itsensä niskasta kiinni saaminen on varmaan just nimenomaan se juttu. Joo. Kuulostaa ihan hurjalta toi aamuherääminen. Mäkin tykkään vähän enemmän niin kuin illalla touhuta ja sitten taas aamulla nukkuu. Joo. Kalenterin aikataulut, että nyt kun mä oon yrittäjä, mistä mä nautin ihan hirveästi, on tosi onnellinen, että yrittäjähän voi nämä aikataulut itse aikatauluttaa, mikä on myös haaste. Että tavallaan semmoista, jos mulla on joku työ, niin mun täytyy laittaa se niin kuin itselleni ihan sinne niin kuin kalenteriin. Et se on samalla lailla, jos haluaa harrastaa liikuntaa, niin sekin täytyy laittaa sinne kalenteriin. Muuten se jää, sitten sä huomaat illalla, että ai mulla on taas tekemättä tämä juttu. Ja se kierre jatkuu. Niin kuin. Ehkä se on niin kuin suurin oppi, minkä mä oon Annalta saanut. Eli Annalle terveisiä. Joo. Ja Anna on Ypäjältä myös kotoisin täältä. Niin muuten onkin, joo. Joo, nyt muistinkin. Eilen on joku mökkiprojekti oli täällä myöskin. Joo, kyllä. Miten liikunta? Ehdit sä harrastaa sitä liikuntaa? Onko se siellä sun kalenterissa? Joo, kyllä. Mä oon semmoisessa näytelmässä, kun Puhelinlangat laulaa, sen kanssa vielä kierretään ja mä olen käsikirjoittanut sen, mutta myöskin mä olen siinä semmoisena hahmona, joka liikkuu tosi paljon. Mulla on semmoisia sivuhahmojakin, että täytyy hirveästi vaihtaa vaatteita ja sitten täytyy olla niin kuin kunto kohillaan. Ja niin kuin sinne kutoskonikin vaatii sen kunnon, mulla on pakko olla liikuntaa. Koiran kanssa mä lenkkeilen, mutta mä olen tilannut semmoisen Zumba-paketin. Se oli mulla syksyllä ja nyt se on ollut kevään ajan. Niin mä herään niin kuin aamulla, kun herätän pojan kouluun 7, niin sitten siinä se tunti, jos ei ole näitä käsikirjoituksia, niin siinä se tunti, niin laitan tulemaan isosta telkkariruudusta tämä Zumba-ajat sinne ja teen mukana siinä. Niin se on semmoista tosi kivaa, että sinne tulee sopivasti hiki, hyvät musat ja bileet pystyyn aamusta. Oi, tuolla mäkin lähtisin jo käyntiin. Tämä on oikeasti ihan
tosi mahtavaa. Eikä tarvitse lähteä siis mihinkään kotoa ajatella, että nyt mun täytyy käyttää aikaa, että mä menen johonkin jumpparyhmään tai muuhun. Mutta ryhmilläkin on tietysti oma fokuksensa, mutta tämä on niin kuin sopinut mulle. Että tämä on tosi hyvä. Ja sitten lenkkeilykoiran kanssa, että ihan peruskävelylenkki, niin se on liian aliarvostettu juttu, että liikkeelle vaan kun mahdollista on. Ja täällähän tietysti, kun mä oon täällä maaseudun rauhassa, niin koska vaan voi lähteä tuonne metsään tai pelloille tai teille kävelee ja on ihanaa. Kyllä, saa kuunnella kun linnut laulaa ja ottaa siitä taas inspiraatioita. Kyllä, joo, ja usein mut näkee tuolla luurit päässä, että mä opettelen kappaleita ulkoa näihin projekteihin. Ja sitten kun on uusi teatteriprojekti, missä mä oon näyttelemässä, niin kaikki ne repliikit ja muut, niin sitten mulla on luurit päässä ja käytän niin kuin hyväksi senkin ajan. Tuttu tunne. Hei, mitäs mistä sun lauluoppilaat on löytänyt sun? Ja minkä ikäisiä? Joo, tämä onkin semmoinen mielenkiintoinen juttu. Siis mä oon oikeastaan niin kuin valmentanut laulajia jo niin kuin ainakin yli 10 vuotta, ehkä toistakymmentä vuotta. Ja sillä lailla, että se on lähtenyt siitä, että on pyydetty. Voisitko sä jeesata mua? Ja ehkä siitä vaan, että kun mä olen niin paljon esiintynyt ja tehnyt, niin sitten ehkä se joka on mua pyytänyt alun perin, niin on ajatellut, että no Katja laulaa ihan hyvin ja tällä, että olisiko sillä jotain vinkkiä, niin se on niin kuin se jo innostus, se semmoinen ohjaaminen, vinkkejä antaminen lähtenyt sieltä. Tietysti mä olen paljon kouluttautunut ja sen myötä sitten nyt kun on tämä yritystoiminta, niin sitten mä oon myöskin panostanut tähän lauluvalmennukseen ja esiintymisvalmennukseen ja artistivalmennukseen. Se on nyt ehkä viimeisin se artistivalmennus. Mulla on myöskin tässä pianonsoiton ja kitaransoiton niin kuin säästyksen alkeet myöskin, jos joku niitä haluaa, että kitaraoppilaita onkin tällä hetkellä. Mutta tästä laulusta vielä niin semmoinen, että on paljon eläkeläisiä niin kuin karaoke-kilpailijoita, jotka näissä karaoke-kilpailussa käy jo hirveän aktiivista porukkaa. Siis eläkeläiset on todella aktiivisia laulamaan ja myöskin kilpailemaan. Ja he on niin kuin ehkä suurin ryhmä mulla, jotka sitten niin kuin tämmöistä kilpailuvalmennustakin pyytää. Mutta sitten mulla saattaa olla noita lapsivalmennettavia ja kaikkein nuorin on semmoinen Sylvi 5V, joka tulee myös tänään. Ja kaikkein hauskinta on, että Sylvi myös keikkailee. 5-vuotias. 5-vuotias Sylvi on aivan ihana. Hänellä on tietysti lähipiirissä muusikkoja, jotka sitten, muusikkopappakin käy siellä haitaria soittamassa ja säästämässä, mutta hän kiertää mielellään näitä tämmöisiä palvelukoteja, palvelukeskuksia ja perinteisiä lastenlauluja laulaa. Aiku ihana. Voi että. Ja sitten on miehiä, naisia ja tyttöjä ja poikia, eli ihan laidasta laitaan, että vanhin lauluoppilas, olisiko 83-vuotias. Vaude. Eli ihan laulu on siitä ihana, että sä voit aloittaa sen harrastuksen minkä ikäisenä tahansa, ja sitten sulla voi olla minkälaisia niin kuin tavoitteita vaan siinä, että se voi olla ihan omaksi hyvinvoinniksi ja omaksi iloksi, tai sitten tosiaan sä voit kilpailla, tai sitten sä oikein haluat siitä sen ammattiuran. Ja ehkä mulla on niin kuin se, että mä saan paljon palautetta siitä, että tällainen keski-ikäinen naishenkilö niin tekee musiikin parissa monenlaista ja koko aika uutta ja on innostunut omasta tekemisestään ja sitten saa palkankin siitä vielä, että elättää itsensä, niin se ehkä inspiroi monia, kun tämä ajatellaan monta kertaa niin kuin nuorten jutuksi, että sitten kun sun nuoruus on mennyt ohi, niin et sä voi enää mitään uraa tehdä tämän parissa, niin ei se pidä paikkaansa ollenkaan. Siis Aira Samulin on mun semmoinen yksi, se johtuu ihan kyllä hänen tanssitaustastaankin, että musta piti tulla tanssia niin kuin alun perin. Mä olen tanssin parissa paljon niin kuin nuorempana olen kilpaillutkin diskotanssi SM-kisoissa ja vaikka mitä tehnyt silloin ollut innostunut siitä, niin jotenkin se Aira on tullut seurattua ja Airan esimerkki on siis semmoinen, että sä voit tehdä minkä ikäisenä mitä vaan, että ikä ei ole niin kuin este, mutta se, että tekee sitä asiaa, mistä niin kuin innostuu ja menee sitä kohti eikä laita itselleen esteitä. Että tässä valmennuksessa, esiintymisvalmennuksessa ja tämmöisissä urahaaveissa, niin ehkä suurin este ihmisellä on aina minä itse. Kyllä. Minä itse laitan itselleni esteet, ei kukaan muu. Mielipiteitä tietysti ihmisellä voi olla
että minkä ikäisenä voi mitäkin tehdä. Se on niin kuin jokaisella saa olla ne mielipiteet, mutta mä niin toivoisin, että kukaan ei laittaisi itselleen esteitä, että tekisi niitä ihania asioita, mistä inspiroituu. Ja sitten jotenkin kyllä ne ympärillä olevat niin kuin lähipiirin ihmisetkin, niin nekin voi silloin paremmin, kun sä itse voit paremmin ja teet niitä ihania asioita, mitkä on sulle tärkeitä. Kyllä, toi on kyllä niin totta kuin olla ja voi. Hei, minkä ikäisenä sä oot sit itse lähtenyt keikkailemaan ensimmäisen kerran? Koska se musiikki on, niin kuin, sä oot huomannut, että se on se sun juttu, eikä välttämättä se tanssi. Totta kai siinäkin on se musiikki vahvasti. No, mä en ollut tosi musikaalisesti lahjakas ihan pienestä. Mutta mä en osannut sitä ehkä niin kuin lapsena sillä ajatella, että meillä on aina laulettu ja soitettu ja jo tosi nuoresta niin kuin soittoharrastuksen ja lauluharrastuksen parissa ollut. Ei mitenkään niin kuin hirveän niin kuin tavoitteellisesti, eikä musiikkiopiston kautta eikä näin, mutta se on ollut siellä niin kuin sivussa mukana. Ja mä muistan sellaisen, että 12-vuotiaana mä oon siis kirjoittanut ensimmäisen mun kappaleeni. Joo, se on tupakoinnin vastainen semmoinen kappale, Savusirkka. Muistan vielä sen nimen, mutta ei mulla ole sitä missään. Mutta tämmöinen kappale jo silloin, että oli jotain tämmöistä ajatusta ehkä mutta sitten se ehkä tanssi vei enemmän niin kuin tilaa ja monet muut asiat siitä. Mutta sitten parikymppisenä niin se tuli uudestaan musiikki mun elämään niin kuin oikein vähän isommin. Mä aloin enemmän soittaa pianoa ja kitaraa ja laulaa ja sitten se vaan niin kuin ne asiat poikii niin kuin tavallaan sitä juttua eteenpäin ja nälkä kasvaa syödessä ja sitten kun kehittyy ja näin, niin sitten sä oot niin kuin rohkeammin niin kuin tartutkin niihin semmoisiin esiintymistilaisuuksiin. Joo, mä voin esiintyä ja näin. Et se juontaminen on ollut tietysti aina mulla siellä mukana, siis semmoinen esiintyminen, mutta sitten että ai täällä tarvitaan musiikkiakin, no kyllä sekin luonnistuu. Tai sitten nykyään se on toistepäin, että nykyään tilataan laulamaan ja sitten, että voi että ne tarvittaisiin juontajaakin tänne, niin no, kyllä sekin onnistuu, että sinne menee vähän tällainen. No nimenomaan, niin. Samalla hoitaa sitten monta asiaa. Joo. Niin. Ja paljon töitä vaatii, että jos mitä tahansa haluaa, niin täytyy tehdä töitä ja niin kuin mennä eteenpäin. Sinne niin kuin sellainen ajatus, että mä en ole niin kuin valmis, että mä haluan koko ajan kehittyä, että laulaminen, esiintyminen ja kaikki, niin mä oon niin innoissaan siitäkin, että mä huomaan, että mä voin vielä niin kuin kehittyä, mä voin vielä tulla niin kuin paremmaksi ja niin tässä mitä kaikkea mä teen, niin mä oon niin kuin ihan liekeissä siitä. Jo tässä sun alalle ei varmasti tule semmoista hetkeä, etteikö voisi oppia lisää tai kehittyä. Ei, ja sitten tässä on vielä se, että kun tämä teknologiakin menee eteenpäin ja kaikki tämä niin kuin, tavallaan niin kuin sanotaan, että aikakaudet muuttuu. Niin kuin mä puhuin tuosta ikkunaprinsessoista, että siellä mennään niin 50-60-lukua, niin me ollaan aika kaukana siitä luvusta. Musiikki muuttuu, teknologia, kaikki niin kuin muuttuu ja sitten semmoinen, että esimerkiksi näiden kaikkien esitysten kanssa ja niin kuin lauluesitysten tai teatteriesitysten kanssa, niin se, että ei olla enää siellä välttämättä konserttisaleissa eikä olla välttämättä niin kuin siellä tanssilavalla, vaan että tanssit voi viedä minne vaan ja sen teatteriesityksen voi viedä minne vaan ja niin kuin semmoinen, ja sitten myöskin toi nettikin on semmoinen, että sekin on hirveästi niin kuin tuonut tätä tämmöistä, että voi olla näkyvillä enemmän ja sitten sä voit viedä sen niin kuin semmoisen tavalla, että me voidaan nyt vaikka laittaa teatteriesitys pystyyn, niin kuin tämmöinen improvisaatioteatteri, niin livenä heti tuonne Facebook-liveen, että kaikkia tämmöisen on hirveän inspiroivia juttuja, tosi hienoja. Kyllä. Mistä kaikista sua voi seurata? Teekö sä sinne Facebookiin esimerkiksi jotain pientä tai jonnekin, vai onko se sitten aina niillä keikoilla? Keikoilla joo, mutta kyllä mä oon kyllä aika aktiivinen somettaja. En mä ehkä niitä livejä ole hirveän usein tehnyt, mutta Instagramista ja Facebookista löytyy, on kotisivut myös musakat.fi. Sieltä löytyy aika paljon tietoja ja linkkejä niin katsoin, just oli Wikipedia-sivutkin tullut, niin sieltäkin löytyy tietoa, että kyllä sitä löytyy Katjasta paljon. Katja tekee monenlaista, niin löytyy sitten niinku tietoa joka puolelta. Ja sitten ehkä semmoinen, että mikä mua kiehtoo, niin olisi hirveän hauska tehdä tälle Kuutoskonille niin semmoista Kuutoskoni-TVtä, että ei tiedä, vaikka tulisi tämmöinen pieni lasten televisio-ohjelmakin jossain vaiheessa. Oi, joo. Sekin kuulostaa kivalta. Tämmöisiä kaikkia ideoita. No nyt kun päästiin tuohon tulevaisuuteen, niin ihan justiinsa on kesä. Aurinko paistaa, tänä aamulla oli kyllä pakkasta, mutta kyllä se kesä sieltä tulee, niin mitä sun kesä tuo tullessaan? No
kesä tuo tullessaan näitä Ikkunaprinsessa-revyyn kiertueita. Ja sitten Puhelinlangat laulaa -näytelmä myöskin tänä kesänä kiertää. Ja sitten tanssilava keikkoja. Sitten tulee myöskin tämmöisiä ihan yksittäisiä soolokeikkoja, trupaduurikeikkoja. Kuutoskonikin keikkailee. Ja sitten valmennuksiakin mä tänä kesänä, niin kuin sitten mitä mä ehdin tässä kotona, niin jonkun verran ottaa, että mulla on täällä ihana ilmastoitu tämä studio, että mä oon nyt panostanut ilmalämpöpumppuun, niin täällä pystyy kesälläkin työskentelemään. Ja sitten tässä on niin kuin uusia virityksiä tulevaan vuoteen jo, 2024 vuosi. Vuosi siitä jo silmissä, että sinne on tulossa uusi musiikkikomedia, näytelmä. Ja mä voin niin kuin kertoa siitä ihan vielä, mutta se on oikein tosi hauska ja kuuluisat näyttelijät on tulossa siihen. Ja sitten tässä on yksi käsikirjoitusviritelmäkin yhden toisen kanssa, tämmöinen yhteistyökäsikirjoitus, niin ajatus kokoonnutaan tuossa kesäkuussa sen tiimoilta, että kyllä tässä koko aika... Ei tuo niin ajankäytön ongelmia niin, että ei olisi tekemistä. Ja jotta kaikki katsojat siellä ja muutenkin niin hengästyy vielä, kun mä kerron, että tämäkin jäi kertomatta. Siis mä oon käynyt ääninäyttelijäkoulutuksen, niin se on mulla vielä sillä, että mun täytyisi niin kuin nyt laittaa eteenpäin se mun ääni-CV, että pääsin tekemään niin kuin mainoksia, duppauksia ja kaikkea siltä väliltä, niin, ja piirrettyjä. Musta olisi ihana olla jossain piirretyssä mukana. Niin tämmöinen aluevaltaus on kanssa, niin tiedä mitä se sitten poikii. Ihan mahtavaa. Siis Katja on todella monipuolinen nainen selvästikin. Joo, ja sitten täytyy sanoa, että jokainen tekee omalla tyylillään, että kyllä mä välillä niin kuin joku sanoo, että voi kauata, kun sä teet niin kauheasti, että ehdikö sä olen kotona, mutta eihän mä muuta ehikään ole. Kyllä mä, niin kuin, tämä koti on semmoinen, että nyt on ollut ainakin, että ehtii ole tosi paljon kotona. Ja sitten kun mulla on tämä studiotyöskentely täällä kotona, niin se on hirveän kätevää. Ja mulla on joskus kyllä sanottu, että kun sä teet niin kauheasti kaikkea monenlaista, niin kannattaisiko keskittyä niin kuin vaan yhteen, että tulisi sit tosi hyväksi niin kuin yhdessä. Mutta sitten mä oon jotenkin sen tyyppinen, että mä inspiroidun, niin kuin, en mä tiedä, onko mulla semmoinen ADHD, mitä ei ole todettu. Se voi olla, mutta mä niin kuin elän sillä, että on aina niin kuin jotain uusia juttuja ja näin. Ja sitten ehkä sen korona-ajan, niin mä selvisin niin kuin hengissä yritykseni kanssa juuri sen monipuolisuuden takia, että mä en ollut niin kuin yhden kortin varassa. Ja mä sain ihan niin kuin palkan tästä omasta niin kuin yritystyöstä, että mun ei tarvinnut niin kuin muihin töihin niin kuin lähteä sitten yrityksen ulkopuolelle, että selvisin hengissä ja perhe selvisi hengissä, että sain niin kuin elannon. Että se on jotenkin, niin kuin, mä oon tosi kiitollinen siitä. Kyllä, joo. Ja kyllähän silloin, kun on luonto se, että tykkää tehdä paljon asioita, niin eihän silloin pystyisi tekemään vaan yhtä tiettyä. Kyllä sä tylsistyisit siihen. Ei sulta varmaan niitä ideoja ehkä sitten tulisi, koska jos tekisi vaan sitä yhtä. Sä ihan selvästi oot luotu tuohon, että sä teet paljon erilaista. Joo, se on niin kuin tämä meininki täällä Ypäjällä Musakat studiossa. Niin. Hei, tähän on varmaan hyvä lopettaa tältä osalta. Ja musta tuntuu, että kuullaan vielä, että mitä sieltä sitten on tulossa. Ja varmaan se Love You-biisi voitaisiin kuunnella tähän tämän jälkeen.